pubilla. Lassi syö siinä hyvän ystävänsä hieroja kaverin kanssa. Hetkonen, älä nyt mua rupea morkkamaan. En mä sano, ei mitään nimiä oo sanottu. Sitten Anssi nousee. Anssi tää vittu solahti. Hei Tomi! Hei! Hei Tomi! Tomi! Tomi, tuu tänne! Tomi! Tomi, tuu siivoo tää lattiaa! Tomi! Tomi, tuu siivoo tää lattiaa! Oh my goodness! Kiitos! Yeah! Vitu hieno esitys! Mä sillä punnusta ruvetaan saamaan.